Teekö sä iskälle proteiinirinkkiä? Teekö? Häh? Teekö sä iskälle proteiinitrinkkiä? En mä tiedä. Et sä tiedä mitä se tulee? Niin. Joo. No kohta se nähdään. Mitäs sinne sit vielä? Mandariinia, banaania, ja rahkat on laitettu. Sitten banaani vielä ja mandariinit sinne. Mikä? Ai, niin jauhetta. No, oota. Mutta minä otan sen jauheen sieltä, kun se on niin vaikea ottaa sieltä. Sä otat ne. Joo. Ja minä kaadan. Joo. Säärissä. Ui, sitten älä kaatele vaan sinne kuppiin mielellään. Yes. Hyvä. Sitten ne, ei niitä tarvitse pilkkoa, mutta kun heität kokonaisena vaan. Mutta jos haluaa. No saa, jos haluaa. Menee vaan aikaa. Kyllä tulee hyvän näköistä. Ai että. Herkkujen herkkua. Kyllä sinne maitoakin voisi laittaa. Niin. Uskallaks mä antaa sun kaataa?